Sain Jenniltä viestin, jossa hän kertoi omista kokemuksistaan narsistin kanssa. Ja nimenomaan piilonarsistin kanssa. Kuunnellaan ensin hänen tarinaansa ja pohditaan sitten teemaa lisää. 5 vuotta henkistä väkivaltaa. Tapasin 26-vuotiaana baarissa kivan näköisen miehen, minua 2 vuotta nuoremman. Aloimme tapailla satunnaisesti viikon loppuisin. Kun tapailua oli jatkunut jonkin aikaa, minua alkoi häiritä miehen sotkuisen asunnon ja alkoholin käytön lisäksi vaikeus sitoutua. Kuukausia kului ja saimme kuitenkin sovittua, että seurustelemme. Kun julkaisin asian Facebookissa, mies suuttui ja uhkasi erolla. Tässä vaiheessa minulla oli kuitenkin vielä sen verran hyvä itsetunto, että totesin, että sitten erotaan. Eipä kuitenkaan erottu. Jo alkuaikoina huomasin miehen mustasukkaisuuden. Kerran löysin hänet autosta mököttämästä, ja kun kysyin syytä, hän kertoi syyksi sen, että olin pettänyt. Olin tyrmistynyt syytöksistä, ja pyysin häntä ensimmäistä kertaa hakemaan ammattiapua luuloihinsa. Hän kävi terapiassa vain kerran. Tämän jälkeen lähes kaikki riidat päättyivät siihen, että hän väitti minun pettäneen, tai että pettäisin, jos joku mies minua haluaisi. Hän salaili omaa puhelintaan suhteen alusta asti, eikä myöskään kertonut meistä oikein edes kavereilleen. Jälkeenpäin olen oppinut, ettei narsisti ole aina kovaäänisesti aina oikeassa, vaan piilonarsisti on ennemminkin syrjään vetäytyvä, jopa ujo, hiljaa aina itse oikeassa. Sumuttaessaan hän väitti minun jo kertoneen jonkun asian eri sanoilla, että valehtelen, ja hän väitti tietävänsä, mitä ajattelin ja miten asiat oikeasti olivat. Menin pikkuhiljaa täysin solmuun miettiessäni, mikä oikeasti piti paikkaansa ja olinko sittenkin väärässä tai unohtanut vain jotain. Fyysistä väkivaltaa ei ollut. Fyysisesti pelottavin hetki oli kovien riitojen lisäksi se, kun hän pilkkopimeässä heitti upouuden puhelimensa ohitseni seinään. Mies ei halunnut ottaa asuntolainaa, joten ostin meille asunnon. Luojan kiitos vain omiin nimiini. Muutimme yhteen ja asiat vaikeutuivat. Perusarjen lisäksi esimerkiksi juhliin lähteminen kävi aina vain vaikeammaksi. Kerran hän päätti käydä päiväunille 1/2 tuntia ennen juhlien alkua ja myöhästyimme juhlista tunnin. Selittelin myöhästymistä muille juhlavieraille miehen töillä. Muutenkin selittelin miehen mökötystä milloin milläkin syillä. Ollessani kipeänä mies saattoi kieltäytyä käymään kaupassa tai lenkittämässä koiraamme. Sain kuulla, miten minun olisi pitänyt kyetä tekemään asioita, koska kuulemma kaikki muutkin tekevät. Käytännössä hoidin kaikki kodin työt työssäkäynnin ohessa. Ja kun mies vaikutti masentuneelta, tein hänelle jopa eväät ja herätin töihin, jotta hän olisi joskus ollut paremmalla päällä. Kiitosta ei tullut koskaan. Mies oli myös koukussa tietokonepeleihin. Hänen ei saanut oikein mitään kontaktia, jos olisin halunnut jutella. Kuulemma halusin riidellä tai kanssani ei voinut jutella, koska olin sitä ja tätä. Aloin pikkuhiljaa mennä murskaksi kaikesta kritiikistä ja epäloogisuudesta. Hautasin myös perhehaaveet, sillä mies kertoi välillä hyppäävänsä katolta, mikäli tulisin raskaaksi. En osaa sanoa mitään yksittäistä asiaa, mikä kohdallani johti eroon. Olin niin musertunut henkisestä paineesta ja aloin voida fyysisestikin huonosti. Muun muassa migreenit lisääntyivät ja koin lamauttavaa väsymystä, joten eräs ilta pyysin miestä lähtemään. Mies suuttui ja heitteli tavaroita. Tästä alkoi aivan liian pitkä on-off-jakso, jonka aikana sain useimmiten kuulla, että voitaisiin palata yhteen, mutta olen sitä ja tätä ja tota, niin mies ei ole varma, haluaako enää. Mies petti uutta kumppaniaan, jonka kanssa hän siis seurusteli yhtä aikaa minun kanssani,
Ja vain muutamia kuukausia tämän jälkeen uusi nainen tuli raskaaksi. En tiennyt uudesta naisesta, mutta heti kun sain tietää, sain repäistyä itseni irti ja hakeuduin terapiaan. Nyt olen käynyt 2 vuotta viikoittain terapiassa ja oloni alkaa olla hyvä. Vähän aikaa sitten tapasin sattumalta kaupungilla aivan ihanan miehen, jolla on samanlaista taustaa eksänsä kanssa ja ymmärrämme täysin toisiamme. Nyt tiedän, miltä tuntuu rakastaa tavallista, auttavaista ja hellää miestä, jonka kanssa on samanlaiset tulevaisuuden haaveet. Näin siis Jenni kuvaa kokemuksiaan piilonarsistin kanssa. Ja kuten huomataan, niin piilonarsisti on tosi haasteellinen tunnistaa narsistiksi verrattuna ilminarsistiin. Useimmiten artikkeleissa ja dokkareissa, videoilla puhutaan narsistista ikään kuin ne kaikki olisi sillä tapaa ylikulkevia ja jyräviä, kuten ilminarsistit. On pakko vähän niin kuin tällaisesta yleisnarsistista puhuakin, mutta tässä on se niin kuin vaara, että me aletaan niin kuin tekemään yksinkertaistaan sitä narsistin ja narsismin kuvaa. Piilonarsisti todellakin, niin hänhän on sellainen sisältäpäin nakertaja ja hän kyseenalaistaa aina uhrinsa arvomaailman ja moraalin ja luotettavuuden. Kun hän itse on niin valtavan epävarma, hän kokee ilminarsistia useammin ja herkemmin niin kuin sellaisen epävarmuuden läsnäolon. Mutta ei hän niin kuin, sitä yhteyttä kuitenkaan sinne sisimpäänsä löydä. Eli se on niin kuin tällainen niin kuin tosi kurja, ahdistava, vaikea tunne käsitellä. Ja narsisti haluaa välittömästi projisoida, työntää tämän fiiliksen toisiin ihmisiin. Sen vuoksi hän heijastelee tätä kaikkea pienuutta, avuttomuutta, epävarmuutta toisiin ihmisiin. Että hän ikään kuin, se on niin kuin tämmöinen puhdistautumisriitti, jolla hän saa sitten niin kuin omalta jotenkin harteilta niin kuin sitä taakkaa pois hetkellisesti. Narsistillehan rakkaus merkitsee pelkoa tulla hylätyksi. Se on äärimmäisen järkyttävä pelko. Ja tämä on kuitenkin sellainen niin kuin sokea piste narsistilla. Ei hän niin kuin tätä tunnista, mutta hän kuitenkin toimii sen pohjalta. Ja siinä voi käydä esimerkiksi sillä tapaa, että narsisti oikein niin kuin iilimadon lailla tarrautuu toisiin ihmisiin. Ja tämä myös tuo mukanaan sen, että ei suinkaan kaikki narsistit ole uskottomia. Mutta kuten tästä Jenninkin tarinasta käy selville, niin tämä on se toinen mahdollisuus, mitä tapahtuu, että kun on se pelko, että toinen niin kuin hylkää, mutta hetkellä minä hyvänsä, niin minä hylkään ensin. Eli, ja varmistellaan se, että jos tämä narsistinen lähde niin kuin kuivuu, niin täytyy olla jo se seuraava, koska se on elinehto aina, se symbioosi toisiin ihmisiin. Toki ilminarsisteillakin, mutta heillä on niin kuin se semmoinen kyllästyminen ja sykli ja niin kuin uskottomuuden tavallisuus paljon niin kuin runsaampaa kuin piilonarsisteilla, niin kuin me äsken kuultiin. Eli kun narsisti itse on uskoton ja itse on niin kuin epäluotettava, itse on tällainen moraaliton, niin hän todellakin niin kuin haluaa sitten kaataa sen kaiken moskan sille toiselle, eli uhrillensa. Tämä Jennin kertomus kertoo meille myöskin oikein konkreettisesti siitä, miten narsisti käyttää manipulaatiota. Aivan ensimmäisenä sieltä selkeästi nousi gaslighting-manipulaatio, eli sellainen uhrin todellisuuden tajun rikkominen. Ja se tarkoittaa muun muassa sitä, että hän vääntelee just toisen sanomisia ja tapahtumia niin kuin aivan toiseksi, mikä on ollut todellisuus. Ja myöskin niin kuin, askel askeleelta pikkuhiljaa saa tungettua tämän uhrin niin kuin sisimpään sellaisen alennustila minän sen vuoksi, että hän juuri niin kuin syyllistää tällä tapaa, että
että olet uskoton, olet epäluotettava, olet sitä, olet epälooginen, olet milloin mitäkin. Ja pikkuhiljaa niin uhri alkaa niin kuin uskoa tämän. Eli se alennustila, mikä loppujen lopuksi on narsistin sisällä, niin yhtäkkiä, tai oikeastaan just tällainen niin kuin pikkuhiljaa, niin se alkaa täyttää tämän uhrin niin kuin sisimmän. Ja tämähän on sitä, että ei, tämä ei enää vastaa todellisuutta, mutta siitä tulee ikään kuin totta tälle uhrille. Hirvittävän rankka kokemus. Ja sitten toinen manipulaatio, jota narsisti käyttää, on musta empatia. Eli hän toimii sillä tapaa, että hän saa toisesta niin kuin stimuloituu sellaisen empaattisen, ymmärtäväisen ja niin kuin semmoisen panostavan puolen. Eli ihan just tällä, että joko ollaan masentuneita tai niin kuin esitetään sitä, jotta se toinen yrittää kaikkeensa, jotta toisen olo helpottaisi. Eli tämähän on sellaista niin kuin mustan empatian niin kuin lisäksi niin tämmöistä kontrollia. Eli hän niin kuin johtaa tämän ihmisen tunteita ja sitä empatiaa ja sitten näitä tekoja. No sitten myöskin tämä kolmas persona manipulaatio tuli siellä esille, eli just vertaillaan, kyllä muut tekee, joten sunkin täytyy, eli tuodaan jotain tämmöisiä epämääräisiä muita siihen paikalle, ja se saa sitten uhrin niin kuin tekemään näitä asioita, että niin kuin, ettei ole niin kuin vähempiarvoinen tai jotenkin omituinen, kun ei itse koko ajan just niin kuin puunaa sitä kotia ja tee ruokaa ja tällä tapaa. Neljäntenä manipulaatiotaktiikkana, jota narsisti käyttää, kuten Jennin tarinakin todistaa, on tällainen uhrin oma valinta. Eli tässäkin, kun lähdetään uhkailemaan, että jos tuut raskaaksi, niin mä teen itsarin, niin totta kai se laittaa vastuullisen, vastuuntuntoisen ihmisen tekemään tällaisen valinnan, että luopuu omasta toiveesta saada perhe. Ei voi tietenkään niin kuin ajatella, että jos mä tuun nyt raskaaksi, niin toinen vahingoittaa itseään. Mutta huomaattehan, se on taktiikka. Ei sillä ole mitään tekemistä sen oikean niin kuin ajatuksen ja oikean todennäköisen seurauksen kanssa, koskapa kuten muistetaan, tämä seuraava seurustelukumppani kuitenkin tuli hyvin pian raskaaksi. Eikä tarina ainakaan kerro, että narsisti olisi hypännyt tässä tilanteessa sieltä katolta, mitä hän niin vakuutteli. No mitä muuta tämä Jennin jäsentely ja nämä oivallukset tuo mieleen? Juurikin tänne, että me monta kertaa saatetaan mieltää fyysinen väkivalta vain sellaiseksi suoraksi toiminnaksi, kun lyödään nyrkillä tai puukotetaan tai heitetään seinään. Ja me niin kun ei ymmärretä välttämättä, että väkivallan mahdollisuus on aivan sama asia. No se on väkivaltaa. Eli jos niin kun heitellään pilkkopimeässä kohti esineitä, niin se on fyysistä väkivaltaa. Se aiheuttaa uhrille aivan saman kokemuksen. Se tuo sen saman ahdistuksen, että on mahdollista, että nyt tapahtuu myös jotain sellaista, että se sattuu oikeasti. Ja kuten Jennikin sitten kertoi, että se henkinen niin kuin paine oli niin järkyttävää, että fysiikkakin siihen reagoi. Niin muistetaan nyt, että narsisti harjoittaa myöskin henkistä fyysistä väkivaltaa. Juurikin tällä tapaa. Kun se meidän psyyke, kun se meidän tunne-elämä on niin kuin sekaisin ja kun meidän spiritti häviää, se meidän niin kuin oma merkityksellisyys, on aivan selvä asia, että myöskin keho alkaa pyytää armoa. Ja tämä on niin kuin välillistä, mutta se ei yhtään tee sitä niin kuin sen vähempiarvoiseksi. Se on väkivaltaa. Se on henkistä fyysistä väkivaltaa. Lisäksi tästä kertomuksesta tulee hyvin selville se, että miten taipuvainen narsisti on todellakin harjoittamaan taloudellista väkivaltaa ja hyväksi käyttämään. Samoin myöskin tämä tuli siinä esille, kuinka meidän on uhrina hirvittävän niin kuin matala kynnys selitellä koko ajan tämän narsistin tekemisiä. Sitä, että se mököttää tai se jättää tulematta tai se myöhästelee. Eli tähän varmaan niin kuin liittyy esimerkiksi semmoista häpeää jotenkin siitä omasta tilanteesta.
sitä ei välttämättä ehkä niinku tiedosta, mutta se on niinku sellaista, että itsekin tajuaa, että tämä on niinku tosi noloa. Ja itsehän mä oon niinku tähän ihmissuhteeseen mennyt. Se on semmoista käsittämätöntä häpeää, tarpeetonta, mutta se on aika niinku johdonmukaista, luontevaa. Mutta niin kuin sanottu, eihän se ole tietenkään niin kuin toivottavaa. Näin se vaan menee. Ja sitten on toinen tällainen kuin kognitiivinen dissonanssi. Eli me lähdetään niin kuin itsekin rationalisoimaan. Eli vakuuttaa jotenkin itsellekin, että totta, sillä hän on niin raskasta siellä töissä. Täytyy sen nyt saada ottaa tirsat. Lähdetään sitten. Ja tässä voi olla taustalla just sitä, että halutaan myöskin jotenkin pitää se rauha siinä maassa ja niin kun siinä mielessä miellyttää sitä narsistia, ettei lähde sit kritisoimaan sitä tilannetta. Ja taustalla voi myöskin olla tällainen kummallinen tarve ylläpitää sitä narsistin niin kun julkisivua, koska se on myös eräänlainen sit tämmönen suojamuuri sille omalle häpeälle, että miten mä voin olla tällaisessa ihmissuhteessa. Mutta mä väitän, että tuossa kohtaa on kyllä paljon mahdollista sitä, että itselleen ei osaa vielä näitä asioita niin kuin sanottaa. Ne on tällaisia vaikuttimia siellä taustalla, jotka pistää meitä toimimaan tällä tapaa, mutta tää on aika tyypillistä. Varmaan moni on kokenut tällaista, tajunnut niin kuin suojelevansa sitä narsistia. Ja Jennin kertomus kertoo myöskin henkisestä väkivallasta, jota muun muassa se, että toinen ei ole läsnä, siis on siinä fyysisesti, mutta hän ei ole tavoitettavissa millään tapaa, niin se on hylkääminen. Ja se alleviivaa jotenkin sitä, että mä en ole sen väärti, että niin kuin millään lailla pitäisi niin kuin meikäläiseen reagoida. Se on vakava asia ja kova kokemus. Ja me kuultiin äsken myöskin traumasiteestä, eli on-off on oikein niin kuin esimerkkejä siitä, miten luja se side voi olla. Eli vaikka tajuaa, että tämä ei ole oikeasti hyvä ihminen mulle, tämä ei ole niin kuin hyvä ihmissuhde, niin silti siihen menee. Ulkopuolisenhan on tosi helppo mennä siihen arvostelemaan, että ei ole todellista, se pääsi siitä eroon, niin taas se on takaisin. Mutta kun se on se trauma siinä niin valtavan kova, niin se mahdollistaa tämän. Eli meillä varmaan monella on tämä kokemus, että me on jotenkin niin kuin jouduttu käymään se tie niin läpi, niin loppuun, niin sinne niin kuin takaseinään, ennen kuin tajuaa tavallaan sen, että tämä on niin kuin sula mahdottomuus ja tämä on ihan niin kuin järkyttävä tragedia ja siitä silloin lähtee riuhtaseen itteensä irti. Ja tämä sama traumaside, niin sehän on siis suhteessa narsisti vanhempaan, kumppaniin, ystävään, kollegaan, näin poispäin. Eli me saatetaan niin kuin, vaan niin kuin sitkeästi uskoa, että tässä olisi jonkinlainen muutos niin kuin mahdollista. Ja mä tulisin tämän ihmisen hyväksymäksi ja arvostamaksi. Oli ihana lukea siitä, että Jenni oli turvautunut terapiaan ja todellakin hyötynyt siitä, että tänä päivänä on aivan toisenlainen olo. Ja ihana lukea siitäkin, että kuinka se tavallisuus alkaa olla niin kuin arvokasta. Että se semmoinen huikeus ja jännittävyys ja semmoinen niin kuin ihan mahtavuus, niin se ei kiedo enää, koska eihän se olekaan todellisuutta. Kyllä nyt ihania ja mahtavia asioita voi tapahtua, mutta just se semmoinen, mitä narsisti niin kuin luo sellaista jotakin niin kuin ainutlaatuista, niin se ei samalla tapaa enää kiehdo, vaan nimenomaan se turvallinen tavallisuus ja tietyssä mielessä ennalta arvattavuus, niin se on kyllä tosi, tosi tärkeä elementti siellä ihmissuhteissa. Tuossa on nyt ruudun alapuolella video, vinkki, linkkejä niihin aiheisiin, joita Jenni nosti tällä tarinallaan pintaan. Ja kiitän vielä Jenniä todellakin tästä jäsennellystä ja oivalluksia tursuavasta tarinasta. Mä oon aivan vakuuttunut, että siitä on vertaistueksi hyvin monelle. Ja siinä mielessä niin kuin vetoavuksi, että kun siinä on mukana juurikin tämä, että toipumista ja tervehtymistä on
toki mahdollista tapahtua. Näin tällä kertaa. Palataan taas. Moi moi!